Moi vaan kaikille, se on Topias täällä tänään. Tänään me pelataan Clash of Clansia. Eli siis mä tein tästä niinku sarjan. Niinku Clash of Clans sarjan. Te varmaan tiedätte muista videoista, kaikki muuten tekee. Ja tein myös semmosia challengeja ja kaikennäköistä, kuten esimerkiksi barbaarit vs archerit. Jotain muuta vastaavaa. Eli siis tämmösiä challengeja ja kaikennäköistä muuta. Ja niin niin, mä etin tämmöstä klaania. Suomalaista klaania. Mä suomalaista aktiivista suomalaista klaania. Mä teen videoita silloin kun mulla on aikaa tehdä niitä. Ja ei mitään cooldownia 2 päivässä. Vaan ihan normaaliin tahtiin teen niitä videoita. Ja jos mitenkään vaan niin, että tää on aika lyhyt video sinänsä. Mä yleensä pyrin tekemään ne aika kohtuullisen pituiselti mitä kun videoista. Mulla on paljon aikaakaan. Joten jos haluatte sitä lisää, niin laittakaa like videolle ja tilatkaa mun kanava jos voitte. Jos haluatte lisää tätä, kertokaa kommenteissa. Jos haluatte jotain muuta peliä, niin laittakaa se kommentteihin, mutta mulla on vaan siinä rajassa nyt, että mä valotin tän vasta ja mulla on vasta puhelin, eli mun pitäisi saada vielä rahaa, mä se kunnon kamera ja mä voisin alkaa kunnolla YouTubetta, et mä oon vasta aloittelija. Mä en halua yhtäkään kommenttia ottaa rasismi tai joku ihme semmosia huonoja kommentteja, niin ihan asiallisia kommentteja, jos. Juu, että ei kai siinä sitten muuta, että mä etin kerrotaan vain läpi. Eli missä mä etin klaania. Joo. Että jos haluatte tätä lisää, laittakaa kommentteihin se, jos on hyviä klaania, sekin voi laittaa kommentteihin. Ja asiallinen palaute on ihankin tärkeää. Joten eiköhän siinä sitten muuta. Meikäläinen oli Topias ja se olisi moi moi.